pohja ja sitten kaasupohja. Sitten piti laittaa toi. Nyt se lähtee. Kontaktori. Ja vedetään se kiinni. Nyt kuuluu sitten se didu didi. Nyt osuu. Ei ihan osu. Vähän uudestaan. Hei, teltta on vielä pystyssä. Kokeile uudestaan. Joo. Siinä on peruutuspeili. Täällä on niin iso auto. Tätä videoa ei näytetä Mikalle. Kauheasti tilaa tuolle. Osuu.